Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Nyt minä menen pelaamaan Kerbaali. Kerbili Space Program Demo. Kerbili tavaruudessa, kuten näette. Starting game. Siinä on maapallo. Ja siinä lukee start game. Maapallolla. Me pelaamme maapallolla. Start new. Player name. No. Hei, miten mä saan kirjoitettua mun nime? Ei siis pyyhi. No, miksi ei tapahdu mitään? No, ei tapahdu mitään. Mun nimi ei ole demo. Vaikka tää on kyllä demo. Tää ei ole täysversio. Tässäkö kaikki mun jutut vai? Nyt olemme Teheraassa. Tehtaassa, jossa on jotain smurfeja työntekijöinä. No niin, mitenhän tää toimii? Mikä tää on? Tästäks me aloitetaan? No, ylös alas. Oi, onks tää mikä? Boosteri. Boostereitahan me tarvitaan. Just noin, siihen vaan. Tarvitaan kunnon boosterit. No niin. Jumalauta, kun nykii. Vittu. Ei helvetti. Kattokaa nyt tota kuvaa tuolla oikealla alhaalla. Se huutaa ihan kauhuissaan. Mihin helvettiin mä oon joutunut, oi helvetti. No niin, se lähtee hienosti. Hienosti kaatuu. No niin. Se huutaa tuolla. Jeffrey Kerman. Noi. Se oli siinä kyydissä vielä, sit sekin räjähti. Go into the space. Taas käy sama juttu. Mut tällä kertaa äijä jäi eloon. Noniin, joku lähtis. Joku lähtis yläilmoihin. Lähteekö mihinkään? Ai niin. Ne piti päästä irti. No niin. No niin, ei ihan kaadu vielä. No, voi jumala. Kokeillaanpa jotain todella yksinkertaista. Noin. Jos nyt ei lennä, niin on ihme. What? Miten mä pääsen lentoon? Rie. Oi, nyt lähti. Kato, se lentää. Se lentää ylöspäin. Mitä siellä lentää ylöspäin?